Jos mä oon sillä kysyjä ja sä vastaat. Niin, se yleensä on vähän niinku sun tapaus. Harvemmin sä oot kyllä kertonut mitään. Mutta... Niin. Morjens, tässä on Ville. Morjens, tässä on Lauri. Nyt me tilataan puheohjauksella ruokaa. Yksi kurkku, kilo tomaattia, 10 banaania, ei kun 5 banaania, jauheliha ja 2 litraa maitoa. Valmis. Mitä, Lauri, tässä oikein äsken tapahtui? No tässä puheohjauksella tilattiin ruokaa, eli aluksi lähdettiin taas speech-to-tekstistä puheesta tekstiksi, ja sen jälkeen oli intent discovery, eli merkityksen ymmärtäminen, ja lopuksi sitten hoidettiin ohjelmistorobotiikalla varsinainen tilaus suoraan verkkokaupasta. Eli käytiin läpi koko prosessi tiloksesta aina sinne ostamiseen asti. Kyllä. Aika hienoa. Mitä teknologiaa sä käytit tuossa? No Googlen speech to, siis tämä Googlen Cloud Speech, eli speech to text oli siitä. Joo. Saatiin sitten sen jälkeen oli oma Intent Discovery ja lopuksi sitten Seleniumia käytettiin tuossa ohjelmistorobotiksessa. Seleniumilla siis pystyttiin simuloimaan, siis tekee se mitä käyttöliittymässä tehdään. Joo, eli Selenium käyttää mun puolesta sitä selainta, internet-selainta. Tässä tapauksessa sitä ruoverkkoa. Kyllä. Vaihtoehtona olisi rakentaa joku API-integraatio tai vastaan. No joo. Joo. Tietysti jos API on avoinen, niin helposti pystytään. Tai ylipäätään API on saatavilla, niin pystytään tietysti tekemään sen APIn kautta tehokkaammin. Kyllä. Okei, mihin tätä voidaan hyödyntää esimerkkinä? No periaatteessa siis ihan mihin tahansa, missä halutaan luo puhetta käyttöliittymä olemassa olevaan verkkopalveluun. Eli jos sulla on verkkopalvelu ja sä haluat ottaa siihen puheominaisuuden, niin se pystytään tekemään tällä. Päästään heti alkuun. Heti alkuun. Meitähän kiinnostaa itse Onervalla vanhuspalvelut ja esimerkiksi siellä ikääntynyt, joka ei pysty käyttämään normaaleja käyttöliittymiä, niin kuin verkkokauppaa. Tai ei halua. Niin, jolle puhe on luonnollinen väline, joten he voi puheilla tehdä esimerkiksi ruokatilauksia. Kyllä. Tässä ei tapahtunut nyt sitä maksuoperaatiota kuitenkaan. Ei tapahtu. Joo. Mutta mikä direktiivi se on? Niin siis nyt tässä kuussa tuli voimaan Euroopan PSD2 pankkidirektiivi, joka mahdollistaisi APIn kautta maksamisen. Eli asiakas hyväksyy tämän palveluntarjoajan pyynnön käyttää pankkipalveluita. Joo. Hänen nimissään ja sen jälkeen pystytään tekemään maksaminen pankin ulkopuolisten palveluiden kautta. Periaatteessa me voitaisiin tehdä puheohjauksella vaikka verkkolaskun hyväksyntä. Ottaen tietyt lainkohdat huomioon, niin joo kyllä. Okei, no. Ehkä me pitäisi tehdä se. Kyllä, ilman muuta. Okei, tässä tämä. Tänään tilattiin ruokaa ja huomenna ehkä maksetaan laskuja sitten. Niin. Tai tehdään jotain, mitä sä haluat tehdä. Totta. Kiitoksia. Kiitos. Morjens. Morjens. Aina nälkä.